Chilille terve. Mökille. Chilille tulevaisuudesta terve. Heti kärkeen halusin sanoa ennen kuin kenelläkään tulee pahaa mieli tuosta mökille menosta, niin ei, en ole matkustanut sairaanhoitopiirien yli, kun menin mökille. Mulla on mökille tosi lyhyt ajomatka, ei tarvinnut matkustaa sen kummemmin. Ja tuollahan mökillä mä oon huomattavasti enemmän eristyksissä, mitä mä kotona oisin. Jos vertaa ihan vaikka siihen, että käyttää pelkästään koiran lenkillä, niin siinä tulee jo useita ihmiskontakteja, niin mökillä on täysin eristyksissä. Halusin vaan sanoa, kiitti, jatketaan video. En oo juurikaan tämmösiä niin sanottuja B-lokeja, jos näin voi sanoa, niin en oo ihan tehnykään. Toottelin, että nyt ois ihan hyvä sauma tehdä moistakin. Niin kuin näkyy, niin maisemat on pikkusen eri kuin normaalisti se mun keittiö tai parveke. Tulin mökille. Mulla kävi niin, että mut lommautettiin 3,5 viikoksi. Niin ajattelin, että mä tuun mököttää viikoksi mökille. Täällä on kiva olla. Saa olla ihan yksi. Ihmiskontaktit nolla. Ei tarvi ketään katella. En tiedä kuuletteko. Toivottavasti kuuluu. Joo. Niin saa siis olla yksin mökillä. Kuvaillaan nyt sitten täällä videoita. Ainakin makkaravideoita on luvassa. Sitä Karoliina Reaper makkaraa multa on niin paljon pyydetty. Siitä on tulossa video, niin makkaraa, kun mä oon aikaisemmin niitä muutamia makkaravideoita tehnyt, niin niissä on sainkohan mä kamera? Ai että tää on kivaa olla, kun kuuluu ihan luonnon ääniä. Kello on 9 illalla muuten nyt. Mä näytän kohta vähän enää pitiluksia. Niin, mihin mä jäin? Niin, siihen makkaraan. Joo, elikkä siis multa on pyydetty paljon nytä. Varsinkin sitä Karoliina Reaper makkaraa, niin makkaraako syyä? Aikaisemmin kun on tehnyt niitä videoita, niin mä oon pannulla paistanut. Eihän se oikea tapa tehdä makkaraa, niin nyt pääsee ihan kunnolla tuleella kärtsäämään niitä makkaroita, niin kuin se kuuluisi syyäkin. On paljon parempi. Touhuillaan täällä mökillä viikko. Mä näytän vähän tiluksia, miltä mökki näyttää. Siinä on sauna ja sitten se saunan takkahuone. Käydään sielläkin kohta tarkemmin. Vajaa setori. Tehdään puita tuonne tällä viikolla. Ja siinä näkyy ite mökki. Koirahan mulla on mukana. Niina, istu. Hyvä tyttö. Hieno tyttö, hyvä. Täällä vähän sisätiloja. Hyvää hiilosta tulossa. Saa paistella makkaraa. Täällä näkyy sitten nämä. Täällä näkyy sitten tämä takkahuone. Tää on ihan viihtyisä. Kiva pieni takkahuone ja takkatokkiisa ja totta kai mökillä sauna pitää olla. Sieltä en tee videota. Hehe. Siinä pikaa kierrosta tiluksista.
Polttopuuta on kovin vähän. Täällä on hyviä koivuja. Tuossa esimerkiksi yksi. Tehdään puitakin. Moottorisahan on mukana. Mä tykkään olla mökillä. Sillähän mä tänne tuli yksin mököttämään nyt viikoksi. Niin kuin sanoin alussa, että mut on lommautettu, niin mikäs sen parempaa nyt sitten aikaa kuluttaa kuin mökillä olla. Kestäköhän nää jäät? Nyt oli niin paha vastavalo, ei näkynyt. Kuihan pitkälle kärsii jäille mennä. Ei mennä pitemmälle. Erilaisempi video, mitä yleensä mun kanavalla on ruukannut olla, niin jos tykkäsit, niin mä annan peukkua ja laita kommenttia tuonne alapuolelle, että mä tiedän sitten, että tämänkin tyylisistä videoista tykätään, niin mä saatan tehdä jatkossakin sitten jotakin tämän tyylistä. Mutta ei siinä. Minä olen edelleen Sili Ile ja ei se vieläkään polta pahasti.